Murufest on nyt toista kertaa järjestettävä musiikkitapahtuma kaikille. Nuorten tila Muru ja Tampereen kaupunkikulttuuriyksikkö on tätä järjestämässä. Tänä vuonna esiintyjinä on Ani, Will ja sitten Hardstyle DJ Sober ja Revenger. Järjestelyt aloitettiin vuoden 2022 syksyllä. Silloin kyseltiin nuorilta, että ketä esiintyjiä tämän vuoden Murufestiin halutaan, ja silloin Ani ja Will sieltä nousi suosikeiksi. Sitten haluttiin myös paikallista nuorten osaamista paikalle, jolloin nämä Hardstyle DJ:t tuli mukaan. Sober on tamperelainen ja sitten Revenger on Jyväskylästä. Mukana tässä meidän kanssa tekemässä tätä on Tampereen nuorisopalvelut. Sieltä tulee Liikkistä. Tullaan mainostaa, mitä meidän kesällä tapahtuu. Sitten on Koilliskeskuksen kirjasto, JAD. Tesoman nuorisotilalta Toni on tulossa vetämään graffittipajaa nuorille, ja tehtiin sillä ajatuksella, että nuoret tekee tonne meidän nuorten tila Muruun tauluja, jotka laitetaan sitten seinälle. Nuoret on tässä meidän kanssa tekemässä tätä tapahtumaa. Meillä on Murufest-tiimi, missä on nuoria auttamassa meitä, tekevät töitä tänään ja tekivät jo aikaisemminkin, suunnittelevat meidän logot ja teepaidat ja sun muut.